Kaikki mukaan vaan, kurkku suorana laulamaan. Nyt on aika kuulis hirviöiden. Jutut hauskat heitetään, kaikuu nauru huuli lentää. On siis aika kuulis hirviöiden. Nyt tulkaa kaikki hirviöiden matkaan. Se kun pääsi sinutkin ne saa. Touhu tää on kummaa sekä hauskaa. Hirviöt kun alkaa rokkaamaan. Kaikki mukaan vaan, kurkku suorana laulamaan. Nyt on aika kuulis hirviöiden. Sun silmät revähtää, kun saapuu hirviö menää. Ja alkaa hauskaa hirviöiden show. Tämä mesta on kuin mikäkin lepakkoluola. Mitä meillä on illalliseksi? Kamala! Tuokempaa enää vai Batmanille? Hongulais Prakula. Mistä sinä tykkäät eniten duunissasi? Ruumisjunasta. Se sattui. Pussaan sitä ja parannan sen. Nyt tuntuu paremmalta. Hei tyttö, mitä Lapia sanoi ojalle? En tiedä. Olet liian syvä. Panelun sinun myöhemmin. Frank, onko lumimies mielestäsi karmiva? Ihan karmivan karvainen. No niin, ystävät. On aika pitää suursiivous hilviöitten hallissa. Joo, Trakkis. Jos ahdamme ahkerasti, tämä paikka on pian silkosen siisti. Nastaa, Frank baby, nastaa. Minä siivoan seinät. Ja mä putsaan lattioita. Ja minä katsastan katon. Toivotaan, että lepakko lepsu liikaa. Ensin häipyy tämä hämähäkiverkko. Itsepäinen pieni lurjus. Mitä luulet tekeväsi senkin takkutukka? Mitäs tässä luulen vähän siivoilevani? Nyt saat opetuksen senkin kodin tuhoaja. No mitä tässä käärit? Tietäisipä hän mitä on olla minun käärissäni. Tämä auttaa sinua suursiivouksessa. Oletko ihan puusta pudonnut? En. Kipeämminkin katosta. Olette auttavan käden tarpeessa. Otan vähän rättiä käyttööni. Sori, muumis. Nyt on hätätilanne. Tämän pitäisi riittää. Mikä oli kerras kopari ja käsitteli lassoa? Känny, olet loistavaa. Kiitos siistivälle sormellesi. Auttava käsi on aina avulias, Kreivi. Suonet anteeksi. Nyt on kiire sormeilemaan yhtä tyllerryä. Moi sitten. Saa puskaa ei korville. Tästä saat vähän namuja. Orvillen karkkihammas jomottaa aina. Vai, ei multani ilman lupaani. Se oli viimeinen temppusi. Näytä sille, mitä vapaista niitä. Senkin köntys. Mitä me teemme kattokruunulle? Syötetään se Orvillelle. Susiauton pesemisen pitäisi nyt olla helppoa, sillä Frank ei ole auttamassa.
Se auto menee aina piiloon, kun sen pitäisi tulla pesulle. Tiedän, miten löydän sen. Se on hulluna tähän öljyyn. Poika, auto tulee napumalalle. Saipas sinun. Ei tätä peliä ole vielä pelattu. Kas niin, lapset. Taas Dracula sitä opettaa teitä vähän. Tänään otamme aiheessamme luut ja niistä teille kertoo herra Luurankola. Siitakapas tätä! Ai se muutama luu lipsahtaa sijoiltaan. Senkin pikku hirviät. Menipäs faija halpaa vai mitä? Nyt pannaan luut kolisemaan. Tällä tyylillä ei ainakaan pääse läskistymään. Oihan Loottu, olen taas yhtenä kappaleena. Niinhän minä aina olen sanonutkin. Pikku reissu ryhdistää rajusti isommankin hirviön. Noin oppilaat, mitä olette oppineet luista? I know three great big ghouls who are the best of friends, and they live in the old haunted mansion past where the dirt road ends. Whenever they go out together, it is a sight to see, because there's Frightening Frankie, a dangerous dragon, Weirdo Wolfie, Frightening Frankie, dangerous dragon, and Weirdo Wolfie too. They're funny, wild, silly and groovy. They've been known to scare a few. So when you're in bed and when you're sleeping, that is when Dragon, Weirdo Wolfie, Frankie Drac and Wolfie, they're always having a ball. Whenever it's time for scaring, they're all for one and one for all. Whenever they go out together, it is a sight to see, because there's Frightening Frankie, a dangerous dragon, a Weirdo Wolfie, Frightening Frankie, dangerous dragon, and Weirdo Wolfie too. They're funny, wild, silly and groovy. They've been known to scare a few. So when you're in bed and when you're sleeping, that is when they come creeping. Oh, Frightening Frankie, a dangerous dragon, Weirdo Wolfie, Frightening Frankie, dangerous track, and Weirdo Wolfie too. They're funny, wild, silly and groovy. They've been known to scare a few. So when you're in bed and when you're sleeping, that is when they come a creeping. Frightening Frankie, a dangerous track. Minusta tuntuu, että kummajaiskello taitaa pian lyödä. Joo, ja minunhan se tietty osui.
Moikka! Miksi ihmeessä hidas etänä meni tien ylitse? Koska se ei päässyt tietystikään tien alitse! Lourankola, olet kuulemma ryhtynyt keilaamaan. Totta, Sabrina. Katsopas tätä. Sinähän olet taitava. Ihan loistaja ytimistä teki hyvää. Hyvää synttäriä, Voltti. Hyvää synttäriä, Voltti. Tuo laaja sopii kuin nyrkki silmään, joo. Kaikki pelastettu! Noita koittaa tappaa, noita koittaa! Mitä eroa on muumilla ja muumiolla? Muumilla on häntä. Se oli hyvä vitsi. Lempivitsini on, nauti litra verta per päivä, häipyis jolta huolen häivää. Hyvää synttäriä, Wolfi! Hyvää synttäriä, Wolfi! Asuuslaaja, joka sopii kuin nyrkkisilmä. Ruseluarkku, kuuntele. Miten pääsisin mukaan zombieitten piknikille? Jos sinua onnistaa, niin et pääsekään. Täällä ei ole tarpeeksi tilaa lentää. Ole huoletti, tee lisää tilaa. Pahus meni vähän pieleen. Nyt katto on liian alhaalla. Hyvää synttäriä, Voltti. Hyvää synttäriä, Voltti. Minun onkin tehnyt mieli aina kovasti nyrkkeilyhanskaparia. Nyt on pelan horoskoopin aika. Mitä horoskooppini oikein sanoo? Tähdet sanovat, että tästä lähtien elämäsi on kirsikan suloista. Oletko aivan varma? Valehtelisinko sinulle? Hyvää synttäriä, Wolfi! Hyvää synttäriä, Wolfi! Voi jee, olenkin aina toivonut alligaattorivyötä opeaa tyrmää. Tohtori Jekyll ja Hyde, hullu enoni luulee olevansa ruohonleikkuri. Pane hänet pihan urmikolle. En voi, naapuri lainasi juuri hänet. Apuva, hämähäkki puri minua sormeen. Näytä se. En pysty. Kaikki hämähäkit näyttävät samanlaisilta. Mitä teet, Agata? Huolehdin rikkaruohojeni kastelusta. Tervetuloa minun luokseni. Voitte kertoa kaikki huolenne Bellalle. Heipä hei, Bella. Pikkuinen, mikä on ongelmasi? Vaimoni Missi. Hän on ihana olento, jolla on niin kaunis sininen silmä. Siinä se ongelma onkin. Tuo silmä tuijottaa minua joka paikassa. Ole kiltti, Bellaneiti, ja auta minua. Tiedän tismalleen, mikä lopettaa tuon tuijotuksen. Mitä tahansa. Laula pieni laulu vaimollesi. Sehän on suorastaan hiuksia nostattava kokemus. Hyvä on, jos niin sanot. Kuulesi märät sä mulle nyt suo. Minulta se ei varmaankaan ikinä onnistuisi. Kaunista. Kuulelta vaan vastauksen saan. Sanotko tuota laulamiseksi kuin ulinaa haudan takaa? Tennä mun lempeni laulu. Jopa meni renkaat vittu ja auto löttyy. Nyt meni silmä umpeen. Laulusi nostaa taatusti karvat pystyyn. Kas niin. Tämä käsituki on tosi kätevä. Voi voi, onko täällä lääkäriä? Ollaan lääkäreitä.
Ikkuja hait. Satutin sormeni. Mikä niistä? Näyttäisin, mutta on ruma osoitella. Omaisin hyvin kasvatettu käsi. Siis satutit kätesi. Aivan. Siinä tapauksessa partnerini hoitaa sinut. Minä nimittäin hoidan vain jalkoja. Tästä on refleksisi. Istu alas ja panna sormesi ristien vastiin. Siinä oli potkua, tohtori Hyde. Hyde, minä olen Jekyll ja sinä olet Hyde. Et hitossa ole, minä olen. Jaso. Unohda se, tohtori. Tätä kättä ei niin vain rutistetakaan. Tänny taisi kyllästyä Jekyllin ja Hydet. Postitan tämän paketti sisarelleni Makatalle. Hän pitää lohikäärmet piirasta. Ehkä tämä kutittaa kitasi auki. Nytpä keksin paneampa tanssiksi. Tanta leikkii postitoimistoa. Elle tykkää lohikärmet piirasta, niin tiedän erään, joka tykkää. Hokkus, pokkus, pilihokkus, muutu postilaatikko sammakoksi. Nyt tuo paketti tarvitsee erikoiskäsittelyn, ettei saa rupia konnalta. Nouda, poika, nouda. Ei minua turha takia noidaksi ole haukuttu. Se on varma, ettei se postilaitos noin laitoskypsän akan kanssa tule pärjäämään. Se tulikin tarpeeseen. Nyt saamme varmaan nauttia kunnon pizzicatosta täysin rinnoin. Tuo italialainen ruoka närästyttää niin tulisesti. Huomaatteko te? Nopeampi kuin vauhtihirviö. Vahvempi kuin tosi hullu hirviö. Pystyy hyppäämään autiotalojen yli hetkessä. Hän on kummajainen, vahva kuin mikä. Hän on superhirviö. Ghost or goblin is in trouble, they call on Super Goo. He's there in a minute, right on time, to enforce the ghoulie rule. Scare unto others, as you would have others scare unto you. Always doing good and saving little ghouls. If you get in trouble and need his help, call out the ghoulie rule. Scare unto others as you would have others scare unto you. Super cool, ain't he cool?
Tervetuloa hirviöiden halliin. Tämä mesta on kuin megaksin kepakkoluola. Pikkuinen, milloin aloitte pitää toisistanne? Meille se oli rakkautta ensi pelästyksellä. On niin ihana istua kovan päällä. Se on ihan loita kotkottava kokemus. Tätä tarvitsenkin karvan poistajaa. Lähti sieltä muitakin karvaturreja. Anna kun näytän uudet stereoni. Ihan aavemainen stereoääni. Mitä on päivälliseksi? Lempiruokaani muhennosta. No niin, kundit. Opetan teitä pelaamaan pesäpalloa. En kyllä tykkää urheilusta, jossa voi osua vaikka epakkoon. Anottakaa, menen hakemaan spreitykin. Tykkään niin pyydystää kaikkea, mikä lentää. Tämä ei taidakaan olla helppoa, niin kuin luulin. Peli alkaa, kun syöttäjä saa käsimerkin siepparilta. Aha, kysymyksessä on siis rystyspallo. Nyt lähtee syöttöön. Koppari nappaa lepakko räpylänsä. Väärä räpylä. Joka pelissä tarvitaan vampyyri tuomariksi. Ja nyt mentiin lyöjien aikioon. Ja nyt tulee syöttö. Siitä tulee kunnari. Juoksemilta ehtii perilleen. Se oli kiinni sekunneista. Olinkin sen tarpeessa. Juoksijanäyttää olevan pulassa. Se oli varsinainen onnenpotku, mutta kakkospesämies sai pallon käteen ja heittää sen kolmospesään. Miksi Honarissakin pitää olla kaksi päätä? Ja kolmas pesämies heittää pallon. Kuten näette, pesäpallo kietoo kaikki palloinsa. Voi Franki Parka, tuo pesäpallo peli väsytti teidät kaikki. Luen teille nytten rentouttavan sanun kultakutrista ja kolmesta karhusta. Kiva. Olipa kerran nätti tyttö nimeltä Kultakutri, joka metsässä kulkiessaan tuli erään talon luo. Voi, mikä söpö pieni talo. Ja mitäs tuolla on? Kolme kulhollista puuroa. Tykkäni hirmusti puurosta. Se oli tulikuumaa. Ja se oli liian kylmää. No nyt se oli ihan sopivaa. Nyt pitää päästä tutumaan. Tämä oli liian kovaa. Tämä oli liian pehmeää. Minä olen isä karhu. Minä olen Pekku Karhu. Ja minä äiti Karhu, varsinainen muumimamma. Itse joku nukkuu sängyssäni, suurin nukke, mitä ikunalle nähnyt.
myöskin lumin. Mitä täällä tapahtuu? Ja se puhuu. Mahtaako se myös syödä? Ai että syönkö? Lisää puuroa! Lisää puuroa! Puuroa! Äkkiä, mami. Lisää puuroa. Keitä lisää puuroa. Siitä lähtien, kun Kultakutri muutti sinne, 3 karhua ovat saaneet raataa kuin orjassa. Lisää puuroa! Lisää puuroa! Tuo puhuva syöppönukke hommaa meidät vielä köyhäin taloon. Mutta se ei pysty hommaamaankaan. Teille perheellesi tekee kyllä karhun vaelluksen. Näin he kaikki elivät elämänsä kurjaasti loppuun saakka. Just feed the ghosts some garlic and you'll find them in the dark. That way you can tell when they're looking for a lark. And although you can't see them, you'll know right where they are. Just feed the ghosts some garlic and you'll find them in the dark. Ghost is nothing but a big dumb lummox. The way to his heart is through his stomach. So if you want to beat him at his game, then just listen to the words I have to say. Just feed the ghost some garlic and you'll find them in the dark. That way you can tell when they are looking for a lark. Some garlic and you'll find them in the dark. Every ghost thinks pizza is so nicey, and all you gotta do is make it spicy. So take a little of my advicey, just add a touch of garlic once or twicey. Just feed the ghost some garlic and you'll find them in the dark. That way you can tell when they're looking for a lark. And although you can't see them, you'll know right where they are. Just feed the ghost some garlic and you'll find them in the dark. Mitä lisukkeita kahviisi? Vain vähän sokeria ja sitten tämä poika katoaa. Murphy, tiedätkö miksi Agatha sai potkut naitien koulusta? Joo, koska se lakaisi luudallaan vain lattioita. Kyllä tämäkin konti osaa kummitella. Kohta näytän teille vanhan koulun huuhaa henkeä. Lempikasvini, rakastava intohimo kukka. Ihanaa. Katsos, mitä minä kokkasin. Keli vaan vampyyrikeittoa. Mistä sait tämän maition reseptin? Iiro Viinaset keittokirjasta. Mikähän Orvillea vaivaa? Se ei ole normaali terveen vihreä. Ihan kuten arvelin, sillä on kevättä heteissä. Lempikukkani. Mustasilmä orvokki. Kysy, Arkku,
Kuulitko sen karmivan Remu-konsertin? No, ne lauloivat kuin mitkäkin hurrikaani. Lempikukkani. Leijonan kitar. Pella, miltä horoskooppini näyttää tänään? Tähdet kertovat, että pian kohtaat aarteen. Sanovatko tähdet todella niin? Kysy itseliltä. Tänhän kummajaiskellon mukaan on aika kokata luusoppaa. Oi, lempikukkani. Oi, käärme kitar. Mikä on Dracula'n lempikylpy? Helppoa! Perilöyly! Rakit, mitä haluat päivälliseksi? Pellettuja tietenkin! Nyt olemme Dracula'n tyrmistyttävässä tyrmässä. Ansojakin löytyy. Säilytämme perhekalleuksia. Esimerkiksi tässä on isoäitini kuningatar Draculaska. Ensimmäinen. Minulla on kuulemma hänen hampaansa. Ja saisit antaa ne takaisin. En ole vuosisatoihin voinut puraista palaakaan ilman hampaitani. Tässä on kaukainen veliveli, päällikkö istuva levakko. Valkonaama puhuu kiärmeen kielellä. Minä kyllästynyt istumaan. Minä lähteä lentoon. Lentoon? Etten vai? Mulla on reservaatio. Mahtaako se nipistellä myös lentoja muoja? Se on selkkuni. Se on kova ase. Hän taitaa olla taas liehumassa jossakin. Joo, on aina kiva törmätä sinuun. Saamallin susi! Miten pääsen pois täältä? Simppeliä, roiku siellä, kunnes Asuki palaa kotiin. Halo, hirviöiden palveleva puhelin. Pella pelastaa poitsut pulasta. Mitä? Olet siis Aave? Sinusi palasi juuri synnytyslaitokselta pomppilon pikku lakanan kanssa. Eikö se ole kummakan näköinen? Miekö se takaisin ja käskykää tarkata se paremmin? Pella antaa sitten maan mainioita ja hirvittävän hyviä neuvoja, vai mitä? Niin antaakin! Siika! Pultti korjaa susikaaraansa! Hyvä tilaisuus pihistää sen surffilauta! Wolfi taitaa nyt potea ahtaan paikan kammoa. Viimeinen vedessä on tukkaava dinosaurus. Tämä on lystimpää kuin saavillinen skorpionia. Tuohan on henken vaarallista. Minä pelastan heidät. Se hoittuu sillä. Nyt noutamaan luvattu henken pelastuspalkkio. Itselle. Apuva! En saa tätä pysähtymään! Sinä siis nyysit surffilautani. Annan sinulle opetuksen. Läski taipaa saada palkkiansa suoraan takataskoon. Sinä läskit lökkyvät. Äiti, auta nyt, äiti. Katsotaan nyt tarantulla vuokaani. Tarantulla vuokaa? Upeeta. Sehän on ihan lempiruokaani. Joko se on kypsää, serkkutyttö? Sanoin kutsuani sinut, kun se on valmis. Kysytin pois tieltäni. Tuo Frankki käy aina hermoilleni.
hassua. Sellaisia minulta löydy hakemallakaan. Valmis, Miikan uuniin. Joko se on valmista? Koska päästään syömään? Kutsissa ja vihdoin. Pysy paitsa keittiöstäni. Hän saa aina veren kiehumaan. Teki voi kulua samaan säkkiin, Mulju. Sitten hivenen pippuri ja hämähäkin verkkoopi papani. Koska se on valmista. Senkin pähettynyt, Sanni. Katso, mitä olet tehnyt. Nyt joudun tarjoamaan pakastettuja pipanoita. Pakastettuja pipanoita. Pahus, niistä tykkään. Se on lempisapkaani. Milloin se on valmista? Voi ei, ei taas. Ei taas. Vieraileva orkka on vierivät päät. Kuka niitten johtaja on? Ei niillä ole johtajaa, sillä pupat pysyvät pinnalla ihan omin päinsä. Au! Midnight comes in the middle of the night. Midnight is scary when you turn out the light. All the monsters come out at midnight. Ha ha! Hee hee! Whoa ho ho! At midnight! Everybody knows when the sun goes down, that's when the ghosts and the scary folks all start coming around. They're all waiting for the magic hour. That's when they shout and they jump about. When the clock strikes 12 in the old church tower. Midnight comes in the middle of the night. Midnight is scary when you turn out the light. All the monsters come out at midnight. Ha ha! Hee hee! Whoa ho ho! At midnight! Every ghoulie's birthday is at midnight. They sing this tune by the light of the moon, and it's out of sight. You should see them play, it is such a fright. But they're all gone, they are never around by the break of day. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 are exactly like the one before. 5 through 11 are all alike. But things are different at midnight. Turn out the light. All the monsters come out at midnight. Ha ha! Hee hee! Whoa ho ho! At midnight! Midnight comes in the middle of the night. Midnight is scary when you turn out the light. All the monsters come out at midnight. Miksi kaanoit vihreä maalia päälleni? Kuulin, että tänään juhlitaan jotain puoluetta. Tiesin, että jokin tässä meni kuin kaivoon. Mitä hän on päivälliseksi? Lempiruokani, hyvin juoksevaa.
Kurkis, en tiennyt, että pelaa pesistä. Eikä haastaa, vaikka kaikki Batmanin sukulaiset. Minkä väriset silmäsi ovat? Säkenöivät ja salamoivat. Se tulikin tarpeeseen. Oppilaani, tervetuloa taas pieneen punaiseen kauhukouluuni. Tänään puhumme empiaiheestani epäinhimillisestä rakenteesta. Trakkis, voitaisko aloittaa susikaarastani? Mitä ihmettä sinä puliset? Pannaan kärryni rakenne uusiksi. En tässä sellaisesta ole kyse. Onhan, se tarvitsisi uuden katon, kaasarin ja rallitarrat. Senkin karvakasa, tämä on luonnontieteen tunti. Hups, sori, faija, sori vaan. Pupillisi pyörivät kuin puolukka jossain. Frankki auttaa meitä anatomiaopiskelussamme. Toivottavasti ne testaavat myös sen aivot. Tyhjästä on paha nyhjästä. Tämä röntgenlaite näyttää meille, mikä panee Frankin vauhtia. Auta armias, mitkä sisuskalut. Tällä pojalla on millä mällätä. Kokeillaan tällä karkilla, kuinka ruoansulatus pelaa. Se menee sisään bensaputkesta. Sitten mukaan öljyä. Sitten takaovesta kaasuttimen, sitten nielusta tunnelin kautta mäntien riesäksi. Nanna, sillä jakselen taas kauan. Mulla se menisi vain loihin, ei ytimiin asti. Frankin pojun tarvitsee varoa magneetteja. Tällaisia. Senkin vintiöt! Auttakaa meidät pois täältä! Joo, ja äkkiä! Sinä sitten vedät puoleesi noita poikia, Trakkis! Taitaa johtua magneettisesta persoonallisuudestani. Kellon mukaan on Frankin kotielokuvien aika. Tänne vaan te kaikki. Kotihirviöt esiintyvät kohta. Nyt nähdään, miltä me ennen näytimme. Tässä on Trakian pikku peipinä. Sunkkua. Hän on juuri saanut eka torahampaansa. Hän oli sitten söötti pikku veijari. Katsokaa. Hän aikoo ottaa ekan askeleensa. Taisi käydä köpelösti. Ja tässä on hakat rouva vauvana. Päivänä, jolloin hän oppi huitomaan luudallaan. Ja huomenna opettelen lentää lähteä. Ja tässä on pikku Wulfi. Ihan ekassa susikaaressa. Paho vähän luurankolon vaan. Henkin pölkkyy päällä. Mikään ei näytä muuttuneen. Tässä minä olen pikku Roverin kanssa, kun se oli ihan vauva. Tässä panen eka kertaa sen kierrähtelemään. Se oli myös vika kerta. Panin sen kierrähtelemään. Ja tässä se hyppää vanteen läpi. Hupsista! Piti hankkia isompi vanne tai pienempi lemmikki. Kuten näette, Rover ja minä olimme hyvin läheisiä. Ehkä liiankin läheisiä. Nyt se meni perille. Tähän päättyvät hirviöleffat tältä päivältä.
What's in the bag? What can it be? Somebody left it here on Halloween. Sometimes it gurgles and sometimes it screams. What's in the bag? Let's see. Hei, mikä on vihreä, terävä hampainen ja karvainen kropaltaan? En tiedä. En minäkään tiedä, mutta sellainen ryömii niskassasi. Kuulin juuri vampyyripiellyksen Transylvaniassa. Topas on jätykällä tarkat korvaat. Minulla on kesyzombi. Se osaa kieriä ja leikkiä elävää. Tässäpä hyvä kirja. Tuulen viemään. Rakkis, vakaisit leikkimästä lepakkoa. Sabrina, tässä on velipuoleni. Hän on niin muumio äitipuolesi näköinen. Tässäpä hyvä kirja. Meren armoilla. Katso, Wolfi. Siamilaiset kaksoshaamut. Eikä, vaan kahden maattavan lakana. Hyviä uutisia. Tähtien mukaan sinulla pian kolisee. Tähdet pohjalle, Baldoria. Tässäpä hyvä kirja. Tuntematon sotilas. Tuo oli turhaa. Miksi Orville syö noita maalipurkkeja? Lääkäri sanoi, että hän tarvitsee vähän väriä. Kiiva, yksi markka. Kiiva, yksi markka. Tässä rahasi. Sinti, nyt sitten kiljun. Eikä mennyt lankaan. Tohtori, tämä serkkuni luulee olevansa jääkaappi. Kuulostaa vakavalta. Sanois muuta, kun se avaa suunsa. Tuo pikku valo pitää kaikki hereillään. Au. Tässäpä hyvä kirja. Punanahkojen kosto. En tiennytkään, että uin noin nopeasti.
Tarvitaan vain kunnon ruokavalio ja kunnon treeniä. Ja merihirviä jahtaamassa perässä. Paketti saapuisi juuri kerhosta, johon liityin. Mikä kelho se on? Kuukauden säikky kerho. Auksen pahus. Vilmikela purkaantui. Ei hätiä mitiä. Olen hirmun hiva kietomaan kaikkia. Katsos. Apua! Minä haidun! Mikä hätänä, muumis? Sanoit aina haluavasi päästä elokuviin. Olikin jo aika, että susikaarani sai oman tallin. Rakensin sen omin käpälin. Ja se kestää mitä tahansa. Ihan mitä vain. Paitsi ylipainoisia puluja. Tarvitsen auttava käden. Tarvitsis korjaajaa. Känny heilumaan ja duuniin. Pane vain työkalupakkisi alas, joo. Au! Mihin tahansa, mutta ei minun varpaitteni päällä. Sori, voinko muuten auttaa, vanha kamu? Rakenna uusi autotalli. No, yhdessä näpäyksessä. Senkin köpelökoura sanoi autotalli, ei sfinksi, malli. Sori, käsi lipsahti. Haluan paikan, mihin voin lukita kaarani. Miksi et heti sanonut? Mitä sanot, hukkahousu? Missä olet? Hommaa minut pois täältä. Halusin vain pitää susikaaran lukkojen takana. Nyt käsitin. Meinasitko tällaista? Ihan näpsäkkä, mutta unohdit oven. Ups, käsitin taas väärin. Nyt tämä pelleily saa riittää. Minä korjaan sen kuntoon. Duunin, susikaara. Susikaaralla on aina niin upea sisääntulo. Samoin ulosmeno. Siinä tallisi. Ja usko pois, se kestää ihan mitä vaan. Paitsi ylipainoisia perhosia. Tuo perhonen on lihonut liikaa. Voihan noita. Tuohan on törmä marjapensas. Ne ovat vaarallisia. Etenkin puutarurille. Yksikään puska ei päitä tätä tatania. Nyt riitti. On vain yksi keino hoidella tuo typerys. Frankie, tule tänne. Mitäs nyt, tantta? Haluan tuo tyrmymarjapuska pois puutarhastani. Ei se ole mikään pulma. Tartun siihen vain näin. Ja heittäydyn tänne. Olisi pitänyt varoittaa. Nuo puskat ovat tyrmääviä. Joo, mutta mä osaan karatea. Puska, leijät sojoon ja taistele kuin mies! Aha, nyt olet lirissä. Katkoit puun! Niinpä tein. Tuo Frank on varsinainen puurtaja. Mitä nyt aiot? Aioin vain huutaa. Puu kaatuu! Kukkieni päälle. Ei hätää, minä pelastan ne. Mitäs nyt sanot, tantta? Mä pelastin sun tronttisi. Voittaja ja yhä mestari, tyrmymarjapensas.
siinä tyrmäyksessä olisi voinut käydä todella köpelösti. Mulla on aina siteet mukana. Olen iskenyt silmäni tuohon isoon vihreään. Siinä silmäni lepäävät. Auu! High on a windy mountain, lived a far out plan. But a strange thing happened, it's hard to understand. It all started one night, when the full moon came. They began acting funny, and nothing was the same. When the moon is full, you should hear. From this wild fling, they didn't know what happened. They couldn't remember a thing. Well, it won't be very long till the full moon comes, and then they'll all get together and go batty again. When the moon is full, you should hear this groan. Everybody shout, come on now.